111. Jotku 54. Stand by. Se pikku vilu hävi saman tien poikki, kun pysyn. Stand by! Stop. I love you, yeah.
Are you ready? Starboard! On sillä kuulkee hieno ampua tuolla. No niin, hyvä. Sulla on se sulla on siinä sillä. Himmailua. Meillä on if necessary. Aika. 6, 7. Haluaisin kata lisää, että varmasti, että se ei ole paskankaan merkitystä, jos siinä... Ei mennyt ihan noin hyvin itellä. Tässä saa olla ammunnan aikana. Ammunnan aikana, joo. Are you ready? Stand by.
Tästä Jokinen puhuu ja Halminen. Finished unload. Yes, I'm here. Are you ready? Stand by. Are you ready? Stand by! If you finish, I lost. Yeah. Yeah, I'm done.
Stand by! Stand by! Finish the loaders up here, I'm down, open action, make safe. Oli paha keimistä. Joku 3G supee. Joo. Hype. Thank you.
Raaka näet sen on huon jätkä. 18 ja Marko on syössä 3.